terve, terve. Ja kukkuluu. Joo, vielä mulla ajokoneella nyt vielä tämä ja ensi viikko. Ja sen jälkeen palataan normaaliin päiväjärjestykseen. Vähän pieniä muutoksia. Muutoksia nyt tuli tuossa kuskiutuus. Semmonen. Meillä on vähän isompi työmaa, niin tää pitkästä aikaa ja ihan nätti työmaa tämäkin, että ainoa nyt on vähän pitkä ajomatta. Peltoon pitki piti eka vissiin ilmeisesti ajaa, mutta ei sitä ole puitu, niin kuin näyttää, että aika vihreät näyttää oleva. Ja sitten oli toinen vaihtoehto, että viedään tuonne vielä helvetisti pitemmälle. Pitemmällä nämä puut, mutta onneksi ne ei. Tuohon nyt sitten tehdään varasto. Varastoit siihen nyt. Kävi vähän kaivuri siinä vähän tasoittelee peltotiepohjaa ja ajetaan siihen nyt purskat sen verran paljon, että riittää. Ei ole nyt ollut maanviljelijöilläkään kauhean häävit ilma, kun vettä on tullut nyt taas. Just sillä lailla, ei ole paljon puimaa ehtinyt. Tuohon näytti joku puimuri tuleva. Ilma niin kyllä vähän näyttää siltä, että todennäköisesti se ei kyllä montaa minuuttia siinä ehdi. Viljoja puimaa ennen kuin taas tulee vettä. Toivotaan nyt vähän ilmat paremmin, että ei nyt taas menisi. Viljat persilles. Kuunnellut osa tabletin kautta toi rikospaikkaa. Rikospaikka on vähän 9 kautta siitä kuunnellut. Itse ihmetyttää, mihin tää niinku on menossa tää malli, että nyt on huumeet lisääntynyt niinku vuosi vuodelta ihan järkyttäviä määriä. Ja koko ajan on vaan ilmeisesti se ohjelmaperustaja nyt lisääntymään päin, että vähän tuntuu hullutettua. Ketä voi olla niin saatana tyhmää, että niitä paskoja vetää nokkaas tai suoneen tai mitä ylipäänsä veteleekin, mutta hölmöltä tuntuu. Ja jonkun pitäisi vielä meijäkin toi eläkkeet. Että kun me ollaan eläkkeen, niin pitäisi meijäkin eläminen sit jollain tavalla tehdä. Pääkaupunkiseutu siinäkin nyt on tietysti isossa kuvassa enää mutiaiset ketä niin nyt sit sieltä tuo, mutta tossa oli, siitä on nyt taitaa oli yli kuukausi aikaa, kun oli yhdellä työmaalla. No sanoinkohan mä sitten viime videolla. Oli tosi innokas nuori kaveri, ketä halusi kyytiä. Ja kyseli, että pääseekö ylipäänsä kyytiin. Ja totta kai kyytiin vaan. Jos satun olemaan joskus jonkun vieressä, kenellä muksui on ja niillä on innokkuutta kajuuttaa tulla, niin kyllä mä kyytin jota ihan ilomielin. Tänne vaan. Kaikki ei meinaa ihan kauhean iloissas
ota, mutta no ei nää nyt isoja hyttejä ole muutenkaan, paitsi nyt on se perhetupa, mutta en mä tiedä millainen se skorpioni on, mahtuuko siihen uuteen jo koko suku vielä niinku, siis ei pyörivä hytti siis. Se on ihan kiva vaihtelu. Nuoria tämäkin ala vielä sen verran kiinnostaa, että haluu tulla innoissa sitä istuskella ja kyselee kaikkia maailman asioita. Ei päivääkään tälläkään viikolla ole, ettei sitä olisi tullut niinku ihan kun saavistaa tai eikä valitetaan sitä, että on liian kuivaa ja nyt mä sitten valitaan, vois nyt pikkuhiljaa se vesisade loppuun. Niin kuin huomaatte, niin ei tässä ole koskaan kellään mikään hyviä, tai aina joku päin helppoa. Vanhemmalla muksulla alkoi koulu jo tosiaan viime viikolla. Se on aika tahimista, kun me saadaan sieltä tulee suoraan koulussa kotiin. Ehkä se sitten. Sekin siinä sitten pikkuhiljaa alkaa suttaa. Ponsse oli kuulemma tullut uusi nosturi jalustasysteemi. Tuurikaveri vaan höpötti, että ihan mielenkiintoisen ja viisaan ratkaisu. Itse en ole käynyt kattelees millainen systeemi se on. Näisiä ontikoissa ei ainakaan muista, että olisi ihan hetkeä kyllä muuttunut siitä suunnalta niin kuin yhtään mikään. Aika lailla samana kyllä se systeemi pysynyt. Enkä mä nyt tiedä, tarviiko sitä tietysti vaihtaakaan. Hyvin se toimii noin. Voimaa, niin kuin viime video sanoin, niin sitä näihin häristimiin kyllä tarttis surkeasti lisää saada. Varsinkin kun tämäkin on kerran päätehakkuukone, niin kyllä liian vähän on osturis voimaa. Ja niin juu siellä ponssella, eikö se mahtanut olla, että se toimii jollain tavalla niin kuin moottoreiltua. Saa nähdä kuinka kauan taas kestää, niin kun tätä on nyt. Tässä on taas nyt, voisi sanoa, viikkokaupalla ajellut, että kuinka kauan kestää, pääsee taas motokas sinut. Kai siinä kauhean kauan luulisi muutama päivä. On vaan hyvä, kun tää olisi aikalikin kotiin tämäkin työmaa. Ja ei nyt kauhean pitkään sit joutuisi lähteä menemään. Ei tässä nyt kauhean pitkiä työmatkoja muutenkaan nyt sillä lailla. Takatelap tarttis kiristää, tai no kyllä me nyt tämä työmaa nyt tästä ajetaan.
ajetaan, mutta se on todennäköisesti sitä tuurikaveri heiniä. Täällä todennäköisesti niin kauan kestää vielä, että pääsee sitten sen motokajutta. Nyt alkaa olla tuuri tai kaikilla työkavereilla kesäloma pidetty. Alkaa siinäkin mielessä paluu arkeen. Nyt pystyy taas soittelemaan niillekin, kun oikein tiennyt, ketä kaikki on kesälomalla ja kuinka kauan ne kesälomat kestää. Sitten saatiin vielä yksi kaveri, ketä tuo kans konetta ajaa, niin saatiin sekin tän nyt sit töihin vielä. Kiva asia sekin, siinä on kyllä tehty aika lahotu. Aika iso voimavara tässä alas. Ammatis nuo hyvät tuurit tai työkaverit, kenen kanssa tässä nyt sit. Ja taas, nyt siinä on latvalla. Ensimmäiset lahot tukit, mitkä löytyy koko työmaalla tähän mennessä. Ei ole vielä ainuttaka tullut vastaan. Ja nyt tuli heti tähän videoon. Latvalaho nyt tietysti on semmoinen, että sillä nyt ei harvemmin sitä pystyy näkemään, ellei ole jotain kunnon poikaoksaa tai jotain muuta vastaavaa jälkeen siinä puussa. Lahon pystyy ehkä jollain tavalla, mutta just se latvalaho pystyy, jos sattuu olemaan. No siinä on taas latvalaho. No kyllä. Sattuu nyt tähän kohtaan niin sit monta sellaista. Tuossa alettiin emännän kanssa suunnittelemaan. Tai oikeastaan emäntä se taisi niinku alulle laittaa. Saisi jonkun pesäpalloturnauksen työporukalle. Tai ketään ylipäänsä saadaan mukaan. Ja pitäisi ensi kuun puolessa välissä sitten katso tuo motokin heiluu pusikon takaa. Saatais pieni pesäpalloturnaus tähän loppusyksyyn ennen talvea. Ja rupesi soittelemaan ja siinä on nyt sitten tämä firma työntekijöitä ja aliurakoitsijoita ja ostomiehiä. No, katsotaan tuleeko. Tulee siihen nyt muutama kaverikin. Saadaan 4 joukkuet siitä kasaan, että saadaan semmonen pieni turnauksen poikainen siihen. 30, vähäpään 30. Siinä nyt taitaa olla nimiä tällä hetkellä. Ihan, mikä positiivisesti yllättyi, niin siinä oli sakki niin kuin ihan innoissas lähdössä mukaan. Ja oli tosi hyvä. Katsotaan mihin nämä. Jos nämä rajoitukset nyt tämmöisen pysyy, ettei niin isompiin rajoituksiin tule. Se on ihan kiva syksy ja talve aloitus sitten. Oikeastaan niitä samoin missä niitä aikaisemmissa videoissa ne on vastaan tukia.
Tällä hetkellä kuvaa puhelimella. Kummasta koneesta tykkää enemmän, motosta vai ajokoneesta? Sekä että. Ei oikeastaan mitään väliä. Huonoilla työmailla, jos on huono maasta, niin ehkä motoa jo siinä mielessä helpompaa. Te ei tarvii mennä niitä kivikkoja läpi se kerran. Sitten taas hyvät työmaat, niin kyllä sitten on hyvä ajaa molemmilla koneilla. Ei silloin mitään merkitystä meikäläisellä. Rupes kallistaa tuo kuorma. Kauheesti on nyt seurannut sosiaalista mediaa, niin aika monella tullut nyt vihreä ajokone punaista ja keltaista tilaa. En tiedä mistä kumpuaa, onko hinnat laskenut koneista näistä koneista vai onko toista koneiden hinnat noussut vai onko vaan haluaa jotain pientä muutosta ja kokeilua, että millain nämä koneet pelaa. En voi kuin suositella vihreää. Melontareissusta, en muista sanoinko viimeksi, taisin mä jotain siitäkin. Siitäkin on mainit. Kyllä me todennäköisesti sellainen reissu koitetaan, jos siitä semmoinen jokavuotinen perinne tulisi. Oli sen verran hauska reissu. Niitä tekee kyllä ihan mielellä. Sitten vaan vähän enemmän kuin sakkia saisi vielä. Tylsä video tästä, kun tässä on nyt jonkin verran matkaa tuon varastolle, että just tuossa kun tämän päin mettääpäin ajelin, niin toi edellisellä kuormalla tuli sininen savi näkymää tuossa, vaikka siihen nyt on jo kaikki risut ja kaikki heitetty, että siinä nyt menee oja siinä vieressä semmonen pieni, oikeastaan ainoa notko kohta. Se on niin lyhyt pätkä, että mä nyt muutama männy siihen heitin, että katsotaan, kantaako se. Piti ottaa vähän tähän kuormaa risui päälle, mutta tuli sen verran iso, että noin tiedä, mahtaisiko siellä. Kai siellä nyt kourallinen risu. Täällä on kyllä välillä uskomattoman vaikea saada. Normaalilla puukouralla niin noita risuja tuohon kouraan tulee semmosia olemattoman kokoisia kourallisia noita risuja. No käänny. Nyt kun just noita rikosohjelmia tuossa tuli kuunneltua, niin työkaverille eilen jutteli, että mä pystyn ymmärtämään, että minkä takia ihmiset kantaa puukkoa mukana, jos lähtee baariin, ihan mihin vaan. Mä en tiedä, onko se nyt sit vaan se tuo näiden isompien paikkakuntien vitsaus, että siellä on pakko kantaa puukkoa, että itse tuu puukotetuksi tai tapetuksi tai jotain muuta vastaavaa. Siis tuossa mietin, että ei ole ainuttakaan omasta kaveriporukasta ollut ikinä missään vaiheessa koskaan. Että olisi niin kuin edes tullut juttu, että otetaanko joku puukot
ottaa joku satana astalat mukaan, kun lähdetään ryppäämään. Mä en tiedä, onko tää nyt sit vaan sen verran rauhallisempaa asua täällä Porin ympäristössä. Toi ei tarvii kannella, vai onko ne sit sen verran sit jo tohon alamaailmaan sit kytköksis jollain huumeista tai jotain vastaavaa, että sitä on pakko kantaa. Mut kyllä hullulta tuntuu, että 20-kymppiset nuoret puukottaa jonkun hengiltä ja saat siitä taposta syytteen, että se on niinku vähän elämä siinä. Ei niinku meidän meikäläisen jakelu. Ja sit toinen on se asia, mitä mä en pysty ymmärtämään, on toi perheväkivalta. Moni on sitä, se varmasti on koittanut selittää meikäläisellekin, mutta se ei niinku mene meikäläisen kaaliin, että jos äijä tempoo muijaas turppaa, niin tarviiko siihen jäädä? Sitten kun monet tapaukset, että se kestää vuosikausi, joku on kestänyt yli 10 vuotta, ja silti siitä ei vaan lähde pois. Ihan uskomaton touhu, mitä niinku juttui kuulee noista ohjelmista. Sitten sanoi, että kun se on selvipäin, niin ihana. Voi vittu. Jos se tempo muijaa turpaa ja se on selvipäin ihana. Niin. Ei me. No, sit tulee tietysti nää lapsiin sekaantuu, että ne nyt tarttis tappaa nyt heti kättelystä, ei niiltä ees tarttis. Ei tarttis ees niinku mitään tuo oikeuden istuntoi. Mun mielestä pitää, että se on. Mä en tiedä, ei niistä nyt kauhean monissa maissa tää sterilisaatio tai mä en tiedä, millä onnistuu missä maissa. Jos ei onnistu, niin kuulakallo. Ei mun mielestä semmosia saastoja tarvitsisi täällä planeetalla pitää. Jos et sä oma ikästä seuraa saa ja sä lapseen kajoat, niin se on se lapsen elämä pahimmassa tapauksessa pilalla. Ja mitä kaikkea masennuksia ja kaikkea se sit voi tuolla tullessas, niin ei jumalauta, ei mene jakeloon. No, sit on vielä yksi juttu, nää tuomiot, ihan sama mikä rikos on. Tuo näyttää olevan sakki mettäomistajia tai jotain. Jatketaan kuvaamista vähän.